käsittänyt sen sinne, että jos viime tulee. No kun siinä on siis se, että toi hyvä muistisääntö, että oma markki sinne päin. Kun hiilarithan joutuu juokse paljon pitempään, niin ne saa vähän etumatkaa pudottaa ne omaan meteoriin. Ja sama pätee tepseihinkin. Koska sit jos te ootte tolleen noin päin, että te... Niin, no niin. No mennään ton mukaan, miten tota... Ja siinä voi... Normalaisin ei voi ottaa ennakkoa niinku lähtee. Jos lähdet ennakkoon, niin sit se voi olla, että ne ristii kaksi. Kattokaa Markus. Ja Diipa. Ja nyt on taas näin päin, että kattokaa jo, missä on A ja missä on se. Mut tässä tulee yleensä se aina se pyssy epäin. Varokaa, ettei tuu 4 stackia teillä siinä tyttymassa. Pyssy. Stacki. Oma markki. Joska.
Ja nyt sen kerran, kun mä menen tänne toiselle puolelle, niin Sami menee tänne toiselle puolelle. Oikeesti. Belle. Sit joskaa seelle. Seuraavana. Tästä. Kun mä aina katon, että minne puolelle sä menet, niin mä menen toiselle puolelle. Ole hyvä. Koska mä pakastan sua. Nice. Tosi herttästä. Keskelle bussi. Piuppoja perkele. Aampuoli. Kattokaa mikä ase sieltä tulee. Speari. Ashe. Noo, aina Ashe kuolee. En oo kattu. Mä voin, joo. Tarvitsetko kääntää tätä passia tasolle? Ei varmaan. Ei tarvitse. Mitä sä tänne? No joo. Varokaa Sami, varokaa Sami. Ashe. Älä liikaa. Paikka. Hyvä poika. No se sai kuitenkin, se saa sen debuffin kuitenkin. Näin ei se haittaa, se tee mitään. Kattokaa buffit. Ja nyt kattokaa nyt sellaisia depsit sinne A:n suuntaan ja hanket sitten sen, kun sieltä tulee se speari varmaan seuraava. Ashe, se on täydellä tuolla. Juoskaa. Mä juoksen sitten vasemmalle tästä näin. Sitten mennään D:lle. Ja sitten C:lle. Ja se kollaa joka osa. Haloo. Et ehkä sitä ihan heti. Okei, okay, kohta. Kauas asemmalla. Oikein lähellä. Tällä pettää. Eikä onks nää viuhkansa? Se tänne B ja C väli. Ja sitä stackikään. Hetki aikaa. Ja kattokaa missä tankki on, mä oon täällä näin. Mikä sieltä tulee? Jarra. Tuleekin tuonne. Liivi johon. Pom pom. Oi kulli. Mulla on vähän pahaa kattoo kästi, kun mä kävin ressianimaatit läpi. Niin se on. Hallo vai itse? Oh, menee joo. Kyllä menee sinne. Ale. Uuratkaa itten, hei, älkää stäkki. Ei vittu koe, en osaa. Hei. Kolme kohdassa.